Joo, ja niin kuin oli puhetta, niin bändin nimi on Pokasa, kotoisin Trondheimistä. Vähän niin kuin mullekin aika uusi bändi, semmoista rockia. Mutta jos maestro itse Lars Ulrich toteaa, että se on hänen uusi suosikkibändi, niin pakkohan se oli kuunnella. 2007 on tullut, 17 on tullut tuo Dimin en Gonguer, en ole ikinä kuullut, mutta sen varmaan on samantyyppinen. Mitähän tämä musiikki sattuisi olemaan? No tämä on semmoista rockia, metallia. Muutaman pyörähdyksen jälkeen, kun kuuntelin tuota levyä, niin sen helppo ymmärtää, miksi Ulrichin kaltaiset thrash-legendit ovat kasvattaneet kiintymystä tämän bändin. Bändi, se tuntuu maa-alaiset ja ärtyneet ja vaarallisempina oikeana määränä Pokasa edustaa tiettyä musiikityyppiä määrinä, jota Metallica kunnioitti vuoden 87 EP:llä. Alun perin heavy metal, hard rock, punk rock kansia. Tietenkin nämä norjalaiset ovat rajuusti modernisoimpia kuin esimerkiksi nämä. Mutta tyyli on niinku vähän Bronx ja Red Funk, Billy Talent ja tämmöistä, Therapy ehkä. Siis albumi on hyvä, se alkaa se instrumentalla introlla, sen freeludella. Se on vähän mikä ei anna niinku, se on vähän houkutus ja mikä siitä ei anna, mitä on tulos. Voittaisi yhtä helposti sijoittaa tämä johonkin 80-luvun lopun thrash metallilevyksi. Tämä on hyvin paljon black metal tarjonnalla. No en minä black metal tarjontaa sanoisi tässä olevan, mutta Pokasa osaa kirjoittaa pirullisen tarttuvia hyviä kuoroja. Ensimmäiset kappaleet on helvetin hyviä, semmoisia tarttuvia. Ja ehkä näiden tyyli on helvetisti niin kuin punk- ja metallisekoitus. The Bronx ehkä tulisi mieleen. Sitten niin kuin tuommoinenkin biisi niin kuin Mariachi-tyylinen soppii hämmästyvän hyvin punk-rockiin. Mutta sitten se samalla tavalla, kun on sitten semmoinen biisi, kun Herti Kulees pistää sitten Marionsa tavalla, niin se on taas punkkia. Ja tässä on vähän samantyyppistä norjalaista meininkiä kuin tuossa. No, perkele, kun ei nyt tuu se bändi mieleen. Mutta just semmoista punk-rock-meininkiä. Ja sit crossoveria ja stoneria. Stoner riffiä helvetisti. Mutta helposti nostan tämän levyyn, että tää on niinku Stone riffiä iloisella singlong punkilla sekoitettu ja selvä johdonmukaisesti Pokasan äänen kieli on, se on raakkaa, mutta harvoin pelattomaa, pikemminkin kutsuva vetämällä sama vain yhden kappaleen lisää impulssin, johon suunnittelijatekijät ovat oppineet kohdistamaan tarkasti. Tämä Trondheimin voimalaitoksen uusi studio retki ei jätä mahdollista päästä kuuntelijaa jokaisen käyttösekunnin ajan. Sanoisinko, että Molotov Rocktail on tarttuva lövy? Ja siinä on niinku punkkia, metallia ja itse tykkäsin tuosta biisistä Molotov Rocktail ja Burn All, eli polta kaikki. Ja Red God oli helvetin hyvä, mutta siis Immortal Space, Pirate 3, se viimeinen biisi, se nyt ei ole semmoinen, mutta siis erittäin semmoinen mielenkiintoinen tapaus. Mutta sanoisinko, että 3/5. Pokasa. Molotov Rocktail. Ottakaa kuuntelu ihmeessä. Sanoisinpa, että on ihan helvetin hyvä. Tässä kyllä, niin kuin sanotaan, että tämä on norjalaista punkkia. No punkkiahan tämä ei todellakaan niin kuin täydellisesti ole, mutta on tämä, jos oikeasti ajatellaan, että semmoinenkin legenda kuin Lars Ulrich, joka on Metallica-rumpali tästä dikkaa, niin pakkohan tämä oli kuunnella.
kuunnella tuosta. Ja... No Kveltarkki tuli mieleen jossain biisissä, mutta ei. Helvetin kova esimerkiksi, jos tykkää Red Vangista ja näistä amerikkalaisista hardcore ja näistä punkkijutusta, niin suosittelen ihan. Että tuota, erittäin tuota niin, iskevä levy. Ja itse niin kun dikkasin ihan tota, tykkäsin kyllä tuosta levystä ihan. Sitten tota, otetaan tähän samaan kategoriaan, kun tota, kun en jaksa tehdä uutta videoa, niin tota, minä tässä eka vähän lunttaan. Tää nyt on melkein täysin luntattu, mutta siis tota... Pojat kirjoittaa, kiehtova suuri seikkailu, arviossa Iron Maiden, niin 17 tulijalevy. 17 tulijalevy. Tää on yhden kaverin arvio tästä. Itse sanoisin, että kun tota, on... On tätä kuuntelin, niin tuota... niin siis tämä Iron Maidenin levy nimi on Senjutsu. Niin ja tuota, minä voin vähän lukea tästä, mutta niin kun minä itse arvioin, että on kolme näkökulmaa, miten arvioin 40 vuotta toimineen yli 100 miljoonaa albumia myyneen uusi albumi. Yksi niistä on vain arvioida sen verran, sitä verrata muihin tuotantoihin. Albumin biiseistä niin tota, ehdottomasti niin minä sanon, että tämä on yksi huippuunsa ladattu. Senjutsu on itse Smith ja Harrisin tekemä erittäin loistava melodillinen kappale. Siis tosi loistavaa, voidaan sanoa, että voidaan nyt puhua niin kuin Number of the Beastista ja näistä. Sitten mennään siis huippuluokkaan. Ei se tuossa Stratego, mikä oli tuo sinkku, niin ei sekään niin kuin huono ole, mutta minä itse tota Senjutsun ja sitten The Frighting of the Wall on, se on Smithin ja Dickinsonin, niin siinä kyllä näkyy niin kuin Dickinsonin, että miten Dickinson osaa niin kuin tehdä biisejä. Siinä on niin kuin kaikki kohillaan. Jätkät soittaa, niin kuin ne soittaa, eli ihan saatana ammattitaitoisesti ja ihan huipputekniikalla. No, Lost in the Lost World on sitten tuossa Harrisin tekemä biisi. Vähän semmoista tyypillistä huttumasta, siis sitä Maideniä, mitä on totuttu tietä kuulemaan, mutta sitä Maideniä, että mikä on aina iskenyt, eli Maidenillä on tietty sapluna, millä ne on tehnyt ihan ajanlevyjä. No sitten Days of the Butcher and the Bust, Smith ja Dickinson on tämän tehnyt. Erittäin loistava biisi, jumalauta mitä kitarariffoja ja melodia siinä. The Time Machine on sitten, se on sitten tota Gersi ja Harrisin tekemä loistava biisi. Sekin niin kuin melodillisia, mutta sitten jos löytö pitää ehtiä semmoiset huippukohat, niin ehdottomasti Darkness Hour, Smith ja Dickinsonin tekemä biisi tai kirjoittama on loistava ja siis huippuhyvä. Eli tästä levystä niin kun tullaan vielä historian kirjoissa, että tästäkin löytyy niitä kimpaleita, joita aina Iron Maidenillä on ollut. Minä olen kuunnellut Iron Maiden ihan pikkupennusta, mutta ikinä en ole ollut fanaattinen vani. Mutta aina on, kun levy on, niin se on tainnut kuulla. Ja aina sitä on löytynyt niin kun
tiettyjä huippusuosikkia, mutta sanotaan nyt, että 2010-luvulla Iron Maidenin levyt ei ole niin kovia ollut kuin silloin 80- ja 90-luvulla. Mutta nostasin tämän levyn niin 2020, siis tälle, mitä nyt on. Jos sanotaan nyt, jos neljän viimeisen Iron Maiden levyn, niin nostasin tämän levyn niin ylivoimaisesti parhaaksi niistä. Death of the Celts ja The Parkment ja Hell on Earth niin ovat sitten nämä viimeiset kappaleet. Erittäin melodiallista Iron Maidenia, en osaa muuta sanoa. Ja kuuntelenko uudelleen? Suotan olla, että kuuntelen, koska ensimmäisellä kerralla tykkäsin ja suosittelen kaikille ja sanon, no nyt on pakko sanoa, että nyt on kyse loistavasta levystä ja multahan ei niin kuin tipaha helposti täydellistä levyä, mutta tämä on lähestulkoon täydellinen levy. Sama pätee myös Tuomas Holopaisen Auri, mutta se on sitten erilainen, sekin saisi 5/5, kyllä. Ottakin helvetissä kuunteluun. Jos niin kun ette ole mitään Maidenin faneja, ettekä muutenkaan, Maidenhän on valtaosa metalli, kaikki valtaosa ihmiset tietää Iron Maidenin ja tälleen, mutta kyllä se vaan saatana on niin, että kova tämä on. Tässä nyt oli kaksi arvostelua tälleen putkeen, ja huomenna tullaan sitten semmoisesta death metal bändistä kuin H.C. Hänninen, niin teen sen ennen kuin lähden töihin. Niin mutta Iron Maidenin Senjutsu ja Pokason Molotov Rocktail, ottakaa ne kuuntelu. Erittäin loistavia albumia. Tästä Iron Maidenista olisi varmaan saatu tehtyä pitempikin. Tämä on tämmöinen nopea katsaus. Olisi tästä varmaan saanut ihan 20 minuuttikin senkin, mutta kun en ollut varautunut, niin nyt on ihan kuulolla. Yhden kuuntelun kuulolla sanon tämän nyt, mitä sanoin näistä biiseistä. Joo, mutta palataan näihin asioihin, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Se on moro.